Mitä UFOa on Vespan juontama, Leveli-kanavalla ilmestyvä, viihteellinen faktaohjelma avaruuskulttuurista sekä UFO-ilmiöistä. Varoitus. Videon aiheet saattavat haastaa vallitsevaa maailmankuvaasi. Jos koet epämiellyttäväksi vallitsevaa maailmankuvasi muutoksen, suosittelen ottamaan muutaman henkeksön syvään happea ja jatkamaan katsomista. Tai vaihtoehtoisesti voit laittaa TV1 uutiset päälle ja jatkaa voileipäkeksien syömistä. Videon aiheet ovat yli 15 vuotta tätä kenttää tutkineen ihmisen tutkimusten tulosta sekä tarkkaan valittuja, klassisia sekä tuntemattomampia keissejä. Videolla pyritään aina totuuteen, mutta oma tutkimustyö sekä omien aivojen käyttäminen on suotavaa. Kannattaa muistaa, että kautta koko historian näitä asioita on peitelty, aina kirjaroviosta nykyään Facebook- ja mediasensuuriin. Sinulla on nyt harvinaislaatuinen tilaisuus saada asioista tarkempi sekä laajempi kuva Leveli-kanavalla. Tarkempi kuva kuin valtamediassa, jota ohjaa agenda sekä raha. Videoilla tuodaan esille vaikeitakin asioita, jokainen muodostakaan lopulta oman mielipiteensä. Asioiden monesta näkökulmasta katsominen sekä keskustelu on suotavaa. No niin, se on Vespa, Vesa Eila taas tässä. Tervetuloa uuden Mitä UFO-jakson pariin. Aivan mahtavaa Leveli 2 kanavalla. No niin, rauhoitus Vespa vähän jo. Pinteistä tulee juttua. Okei. Joo, mä rauhoitun. Buhuu, pintit on parhaita. Rauhoitus säkin. Buhuu, pintit. Joo, tänään tulee mielenkiintoinen jakso pinteistä. Special jakso. Meillä on ainoastaan yksi aihe. Perinpohjin kerrotaan pintilajista sekä suuvalkkerista, joka on tuonut tämän sitten ihmisten tietoisuuden tämän lajin. Tämä on tosiaan tämmöinen humanoidilaji, joka asuu Sandian vuoristossa, siellä vuoren alla. Mutta millaisia he ovat? Miten he on kontaktissa ihmisiin? Mitä kaikki on tapahtunut? Olenko minä ollut heihin kontaktissa? Ketä kaikki on ollut heihin kontaktissa? Onko heistä todisteita? Se selvii kaikki. Täällä videolla katsi katsoa loppuun asti. Plus jos nämä jutut kiinnostaa enemmän, niin mä en tiedä miksi mä tein tämän merkin. Tämä ei ole sitten 666, jos joku ajattelee, että vaan tämä on se niin jos nämä jutut kiinnostaa, niin katsi sekata myös suomengalaktinenliitto.net. Mutta mä kerron siitäkin vähän lisää sitten videon lopussa. Mutta joo, he, nauttikaa elämästä. No nyt se on sitten 666666 tai jotain. Nyt se on niinku... Mennään eteenpäin. Mitä UFOa? Ai, taisi olla väärä suunta. Niin, eli käydään vähän laji tämmöistä lajia kuin pinti ja suuvalkkeria, joka on tuonut tämän lajin tietoisuuteen. Eli tämä videon tiedot perustuu tosiaan suuvalkkerin tietoihin ja hänen omiin kokemuksiin ja sitten officialfirstcontact.com-sivustoon, minkä hän on myös perustanut. Kerrotaan tähän alkuun vähän suuvalkkerista. Suuvalkker on toiminut 29 vuotta selvänäkijänä ja intuitiivisena parantajana, tämmöisen medikaalisena neuvona, joka pystyy löytämään sairauksia ja muuta. Ja sen lisäksi hän on sitten, kun hän on medio tai tämmöinen niin kuin selvänäkijä, niin hän pystyy sitten keskustelemaan henkien kanssa ja muuta. Kaikki ei tietenkään usko tähän, mutta tämä on se ala, missä hän toimii ja on toiminut 29 vuotta. Ja on myös esiintynyt muutamissa televisio-ohjelmissa ja hän on käyttänyt kykyä, muun muassa on auttanut poliisia löytämään kadonneita henkilöitä. Ja Sue Walker on naimisissa tämmöisen White Otterin kanssa, joka on sitten savaani, alkuperäisasukas. Ja hän on sitten harjoittanut savanismia 35 vuotta ja on viisikertainen reikimestari, eli hän pystyy myös liikuttelemaan energioita ja tälleen. Eli tässä oli vähän taustaa näistä jutuista, ja niille, jotka on sitten tässä vaiheessa poistunut, on poistunut.
Mutta niille, ketkä ovat vähän avoimpia, pystyy katsoa, että mitäs jos nämä onkin totta, niin tässä tulee myös todistusaineistoa. Niin käydään näitä vähän tätä keissiä tässä sitten tarkemmin läpi. Eli kaikki alkaa syyskuusta vuonna 2013, eli miten tämä liittyy nyt siihen pintilajiin sitten, niin kaikki alkaa tosiaan syyskuusta vuonna 2013. Sue Walker on mennyt White Otterin luo, ja se sijaitsee Sandia vuoriston lähistöllä, eli siellä on niin kuin tuolla Uudessa Meksikossa Albuquerquessa. En tiedä, tuossa on toi nimi, lukekaa itse, mä en tiedä miten se lausutaan. Kuitenkin Uudessa Meksikossa, lähellä Sandia-vuoristoa, noin 16 kilometrin päässä Sandia-vuoristosta, niin Sue Walker on siellä tämän White Otterin luona ensimmäistä kertaa. Sitten siellä alkaa tapahtua vähän tämmöisiä outoja juttuja. Ensinnäkin se paikka on muutenkin tunnettu oudoista asioista, että siellä on muun muassa lähellä Los Alamos tämmöinen salainen mesta, missä on sitten tehty erilaisia kokeita ja on kaivettu maalle tunneleita. Sitten siellä on myös Sandia Labroja, missä on sitten jo tehdä jotain sellaisia kokeita, mistä myöskään ei hirveästi kerrota. Ja sitten se on tunnettu myös tämä Uusi-Meksiko, on tietysti tästä Roswellin maahansyöksystä myös tunnettu. Eli siellä on vähän historiaa tämmöiselle salaiselle projekteille ja sitten siellä on havaittu jo, nähty, ainakin aluksi on tippunut. Tosiaan katselen täältä välillä muistinpanoja tuosta näytöstä, että muistan katsoa kaikki. Älkää ihmetellä, kun mä sitten pälylän tänne eri suuntiin välillä. Joku kommentoi tätä viimeksi, että nyt se katsoo alas, nyt se katsoo ylös, että kun ihminen valehtelee, kun katsoo johonkin suuntaan tai jotain, niin se ei johdu siitä. Jos mä katson alaspäin, niin mä haen ulkomuistista asioita, ja jos mä katson ylöspäin, niin mä luen tuolta näytöstä sitten. Niin sitten tämä on tarkennus siihen. Kaikki alkaa siitä, kun Sue Walker ja White Otter katsoo urheiluohjelmaa täällä White Otterin kotona. Ja siinä urheiluohjelmassa sitten tapahtuu eri asioita ja yhtäkkiä he juttelee keskenään ja yhtäkkiä sitten Sue Walker kuulee semmoisen äänen päässään, mikä kuulostaa niin kuin miehen ääneltä. Ja se kommentoi tähän ohjelmaan liittyen, että kyllä hän on hyvä, hänen pitäisi voittaa. Ja tämä on vähän ihmeessään sitten, tämä Sue on vähän hämmästyksissään ja kääntää päänsä kohti ikkunaa, jos näkyy se vuoristo, Sandia vuoristo. Ja samalla hän ymmärtää, että se ääni tulee niin kuin sieltä, joka on vähän outoa. Vähän niin kuin joku soittaisi puhelimella sen päähän sieltä. No hän tuijottaa vähän aikaa sitä vuorta vähän hämmästyksissään ja sitten se ajattelee, no se ääni on kuitenkin lakannut, niin ehkä se oli joku anomalia vaan, että ehkä hän itse kuvitteli sen tai jotain. Mutta seuraavana päivänä Sue Walker ja Otter on taas katsomassa televisiota. Ja tällä kertaa päällä on uutiset ja sitten tämä miehen ääni palaa uudestaan ja kommentoi jotain näihin uutisiin liittyen taas sitten. Tähän niin TV-ohjelmiin kommentoi ottaa niin kuin osaa mielenkiintoisesti. No aikaa menee sitten vähän eteenpäin ja sitten taas seuraavana päivänä tämä mies ääni palaa. Se ääni vaikuttaa rauhalliselta, viisalta, kypsältä sekä lempeältä. Ja Sue itse sanoi, että jos se olisi ihmisen ääni, niin hän veikkaisi, että se olisi joku noin 40. No nyt kun Sue on kuullut kolmannen kerran tämän äänen jo sen päässä sisällä, niin se vähän niin kuin hapuillen ajattelee, että hän kysyy tästä White Otterilta asiasta ja vähän silleen, että no mitäköhän se nyt minusta ajattelee. Mutta tämä on kuitenkin, ja tämä on tosiaan ollut tämän Otterin koti, missä hän on, ja hän on vähän silleen, että jos hän nyt tästä mainitsee, niin heittääkö hänet sitten kotimatkalle takas Iovaan, että saa nähdä, miten käy. Mutta hän kuitenkin rohkaistuu ja päättää kysyä tästä asiasta Otterilta. Ja hän kääntyy sitten Otterin puoleen ja sanoo, minulla on outo kysymys sinulle. Oletko koskaan kuullut vuorelta tulevan ääntä? Tämä mies puhuu minulle. Aihe. He puhuvat koko ajan. He ovat puhuneet minulle siitä asti, kun muutin tänne vuonna 2009. He puhuvat niin paljon, että minun pitää välillä säätää ne pois. Miksi? No sitten tämä Sue on hyvin helpottunut tästä, että okei, no niin. Että samanit näköjään kuulee sitten täältä vuorelta ääniä myös, niin kaikki on ok. Mutta sitten tämä Sue ajattelee, että no, olisi vähän tyhmää kutsua tätä niin kuin ääneltä vuorella. Ja sitten he päättää, että he antaa sille jonkun niin kuin lempinimen, että joka sopisi vähän paremmin. Ajattelin antaa sille nimen.
Se kuitenkin tulee Sandian vuoristolta, joten ajattelen, että kutsun häntä nimellä Sandia. Tälleen. Ja sitten yhtäkkiä tämä ääni palaa tässä vaiheessa ja tulee tähän keskusteluun takaisin. Sandia vai? Vesimelonipää. Se voisi toimia. Ja tosiaan espanjaksi tämä sana Sandia tarkoittaa vesimelonia, josta tämä vuori saa nimensä. Se vuori on sen muotoinen, että siinä menee semmoisia niinku railoja. Ja tietysti kulmasta se näyttää sitten niinku ne railot niinku vesimelonin railoilta, niin sitten se tulee. Eli tämä sopii hyvin, tämä vastaus myös se, että ai Sandia vai vesimelonin pää? No se sopisi hyvin. Joo, aika hauska. Ja sitten kun tämä ääni oli heittänyt tuon kommentin, niin sitten suu kääntyi taas Otterin puoleen, että kuka hemmetti tämä nyt oikein on vesimeloni pää, ja sitten molemmat vähän niin kuin narskelee siinä. Tässä vaiheessa sulla oli jo vähän niin kuin tietynlainen mielikuva, että kenen kanssa hän keskustelee, mutta hän tarvitsi niin kuin lisää tietoa kuitenkin asiasta, ja hän kiinnosti tietää, että mikä tämä keissi on. Ja hän meni jossain vaiheessa sitten takaisin kotiinsa Iovaan, mutta siellä hän ei kuullut niin kuin mitään ääniä, se ääni ei palannut hänelle. Mutta sitten hän palasi ystävänpäiväksi takaisin tänne uuteen Meksikoon Otterin luokse, ja sitten tämä ääni taas alkoi palamaan. Ja näitä keskusteluja käytiin näiden tämän äänen kanssa, Sandian kanssa sitten päivittäin, ja välillä harvemmin, välillä useammin, mutta niin kuin päivittäin. Välillä tuli kerran kaksi päivässä, välillä juteltiin pitempiä keskustelua useammin. Mutta aika oli mennyt jo muutama kuukausi, ja sitten tämä Sue ja Otter oli alkanut tottumaan jo siihen ääneen. Sitten yhtenä päivänä Sue ajatteli, että no hän sitten kysyi kysymyksen, että mikä on sinun oikea nimesi ja missä on koti? Eli nyt pistettiin faktat pöydällä, että nyt kerros vähän, että ketä sä sitten olet ja mistä sinä tulet? No, Sandia vastasi sitten hyvin, nämä mitä oli antanut lempinimeksi Sandia, niin vastasi aika hyvin sitten tähän yksityiskohtaisesti tähän kysymykseen. Hän vastasi, oikea nimeni on Tilkum. Ja tässä vaiheessa suun kysyi, mikä? Tilkum. Mikä? Sano hitaammin, Tilkum. Ja sitten sä niin kuin tavasi sen nimensä TLKM. Tilkum. Ja hän kertoo, että heidän koti on viides planeetta, joka kiertää toista kauempaa tähteä Zeta Reticulin tähtijärjestelmässä. Zeta Reticuli on ilmeisesti tämmöinen binääri tähtijärjestelmä, missä on kaksi tähteä. Niin se on tämän kauemman tähden lähellä ja se on viides planeetta siitä. Me ei nähdä meidän planeetasta kauhean hyvin ja se on 40 valovuoden päässä. Tämän planeetan nimi on Pondl, mitä se lausutaankaan, mutta se kirjoitetaan P-heittomerkki NTL ja ilmeisesti lausutaan Pontel. Ja tämä laji on sitten täällä Spinti, eli tai lausutaan ehkä Pontee, mutta mä lausun sen Pinti, koska se kirjoitetaan silleen, mä en tiedä, P-heittomerkki NTI. Ja he kertovat, että he on telepaattisia. Ja sitten hän kertoo, että tämä Sandian tietoasema on, hän kutsuu tätä paikkaa Sandia tietoasemaksi, mistä tämä ääni sitten tulee, niin että se on ollut kuulemaan ikuisuuden olemassa. Sijaitsee useiden kilometrien syvyydessä siellä vuoren alla, ja sinne menee pitkiä tunnelijärjestelmiä. No sitten Sue ajattelee, että no hän ei nyt voi verifoida tätä tietoa, että hän ottaa se niin kuin face valuena, että jos hänen kaveri joku kertoo hänelle, niin hän sitten uskoo sen. Mutta hän jätti vähän sen kypsyttelemään sitä tietoa sitten päähänsä. Kuitenkin muutaman vuoden päästä hän sitten tutustui tämmöiseen paikallisasukkaaseen, joka oli kasvanut Uudessa Meksikossa ja sitten oli saanut siellä niinku koulutuksen, eli oli näitä, niinku, näitä samaneita tai muita, joka oli saanut nuorena sitten koulutuksen. Ja tähän koulutukseen kuului maan ulkopuolisten kontaktien historia. Eli nämä alkuasukaskansat on hyvin tietoisia näistä vierailijoista, mitä on tullut niiden historian aikana ja mihin ne on ollut kontaktissa ja on edelleen kontaktissa. Ja sitten he tekevät erilaisia tiettyjä rituaaleja, mitkä on kunniaksi näille tyypeille taivaskansoille. Ja sitten he niiden jälkeen sit on heihin kontakteissa, välillä fyysisissä kontakteissa. Ja
He myös sitten kertoo historiastaan, mitä on niin kuin historiassa ollut eri kontakteja. Joskus ne lajit lähtee pois ja ne ei sitten tule ja sitten on eri lajeja ja niin edespäin. Mutta tämä henkilö sitten auttoi vähän täyttämään muutamia paikkoja näissä niin kuin, pintien tai tilkemin kertomassa tarinassa, mikä nyt on oikea nimellä tilkemiä, he kutsuvat sitä Sandiaksi. Tämä henkilö, ketä antoi tätä tietoa heille, oli Clifford Mahuti, ja hän oli Tsuni-vanhus. Ja pintit on kauan olleet yhteydessä tämän Sandia-vuoriston alkuperäisiin asukkaisiin useiden sukupolvien ajan. Ja Clifford kertoi, että täällä Sandia-vuoriston alapuolelta itse asiassa tulee useampakin porukkaa, että sieltä tämä pintilaji on vain yksi, mitä sieltä tulee. Ja tosiaan siellä on näitä Tsunia Hopi-intiana, jotka on sitten ollut yhteydessä näihin lajeihin. Ja ne tekee tosiaan näitä tiettyjä rukouksia ja antaa lahjoja ja muuta. Samarit on käynyt sitten myös vaihtokauppaa näiden lajien kanssa, että ne vaihtaa muun muassa siemeniä keskenään. No, Sue Walker ja Otter oli jutellut sitten tämän Tilkemin kanssa joku 1,5 vuotta, ja sitten sen jälkeen hän päätti esitellä nämä niin kuin muille näille humanoideille, eli Tilki päätti, että hän esittelee nämä muille humanoideille. Ja välillä tässä, kun hän oli ollut yhteydessä Tilkemiin, niin hän, kun tämä on telepaattinen yhteys, niin välillä sitten hän kuulee näitä Tilkemin sivuajatuksia, eli jos hän ajattelee lähettää muille viestejä myös samaan aikaan, niin hän kuulee välillä niitä. Eli hän oli tietoinen, että on olemassa myös muita humanoideja siellä muita kuin tämä Tilkem. Ja me nähdään täältä officialfirstcontact.com-sivustolta, että täällä on Sue Walkerin piirustuksia näistä humanoideista, joita on useampia. Näyttää aika mielenkiintoisilta, ja Sue Walker tosiaan pystyy mielessään näkemään, miltä he näyttää, vaikka he aina fyysisesti on hänelle näyttäytynyt. Se on enemmän ollut tämmöinen telepaattinen kontakti, mutta hän on myös fyysisesti nähnyt näitä, ja mä tulen siitä kohta kertoa enemmän näistä fyysisistä kontakteista sit myös. Vuonna 2015 Tilkum esitteli Suulle ja Otterille kaksi muuta. Ilmeisesti Otter oli muihinkin näihin ollut yhteydessä, mutta Suulle ainakin esiteltiin nyt kaksi uutta humanoidia, ja näiden nimet oli sitten tyttö nimeltä Jahruti, ja mies nimeltä Rahas, R-HZ, jota he kutsuivat leikkisesti myös välillä nimellä Radar. Jahrutin kerrottiin olevan tämmöinen kulttuurijohtaja, joka yleensä ensimmäisenä toimii näissä kontakteissa. Yleensä ottaa sen ensi kontaktin, mutta tässä vaiheessa on Tilkum oli ottanut jo kaksi, mutta nämä on tietty hierarkia syö, miten ne toimii. Niillä on omat tavallaan ammatit siellä myös ja omat osaamiset myös. Ja tämä Radar kerrotti, että hän on todella hyvä pilotti, hän on aika nuori pilotti, ja sitten hän on todella hyvä karttojen kanssa ja niin kuin etsimään sijainteja ja tämmöistä. Tämän lisäksi Rahasta Radar on myös tämmöinen mediaspesialisti, eli se kerää tietoa ja katsoo paljon niin kuin elokuvia, TV-sarjoja, seuraa meidän mediaa, internettiä ja muuta, kerää sieltä tietoa ja niin kuin pyrkii sieltä etsimään, että minkälainen on ihmisten suhtautuminen niin kuin maan ulkopuoliseen elämään näihin tähtikansoihin. Tarkoituksena on kartoittaa ihmisten niin kuin valmiutta kontaktiin, ja sen takia nämä myös on ihmisissä kontakteissa, että on tarkoitus luoda semmoista diplomaattista galaktista yhteyttä. Ja itse asiassa tähän galaktiseen yhteyteen liittyen, niin tosiaan toimin Suomen galaktisen liiton johtajana tai perustajana, miten nyt haluaa kutsua. Ja meidän tarkoitus on tiedottaa näistä asioista ja tutkia avaruuselämää ja muuta, ja on tosi mukava tehdä Levelin kanssa yhteistyötä tässä. Ja me tehtiin viime vuoden lopussa 21.12. tämmöinen osallistuttiin Suomen galaktisen liiton kanssa, ja oli myös muita tyyppejä, suomalaisia osallistui. Ainakin yli 1000 osallistui suomalaisia, mun striimissä oli 1000, mutta myös oli tyyppejä, mitkä ei ollut siinä meditaatiostriimissä. Luultavasti joku 1000-2000 osallistui Suomessa siihen globaaliseen yhteismeditaatioon, johon maailmanlaajuisesti osallistui 250 000 ihmistä. Ja siihen sisältyi myös sitten tämmöinen vetomus, johon allekirjoitettiin nimi ja pyydettiin galaktista kontaktia ja sekä maailman rauhaa. Eli ne oli ne pääteemat siinä. Eli, ja se on tämmöinen maailman suurin eksopoliittinen asiakirja nyt
millä pyydettiin niin kuin eksopoliittista yhteyttä, eli galaktista yhteyttä meidän avaruussukulaisiin, tähtikansoihin. Ja sen jälkeen on ruvennut tulemaan tietynlaisia muutoksia, ja mä voisin tehdä niistä erikseen videon sitten, ehkä ensi jaksossa kerron niistä. Ja tälleen, niin olen kertonut myös omilla videoilla siitä jonkin verran. Mutta näitä galaktisia kansoja on useampia, ja nämä pintit on vain yksi laji, ja tulen ehkä näistä lajeista kertoa myös mitä UFO-jaksoilla enemmän. Mutta palataan tähän keissiin nyt taas sitten enemmän, tähän keissiin. Nimittäin kesällä 2015 Tilkimyyn radar otti taas yhteyttä sitten näihin suuhun ja otteriin, ja sitten he kysyivät, että olisiko he mahdollista tehdä tämmöinen Twitter-tili, että he on tutustunut tämmöiseen juttuun kuin Twitter, että olisiko he mahdollista tehdä. Ja Sue Walker sitten kertoi, että no kyllä se on ihan hyväksyttävää, että hän ei näe, että siinä olisi mitään ongelmaa, että ainoastaan, että sinne ei saa mitään laitonta sisältöä sitten postailla. Että Twitter-ehdossa ei lue, että pitäisi olla maan kansalainen käsittääkseni. No he päätti aluksi kuitenkin tehdä tilin Facebookiin, ja sinne he teki oman sitten jonkun ryhmän ja tällä, ja he testasivat sitä muutaman kuukauden, ja sitten nämä pintit ei kuitenkaan ollut tyytyväisiä oikein tähän, että miten tieto jakautuu Facebookissa. Ilmeisesti siellä on sitten ollut sensuuria, ja nämä ryhmät ja muut foorumit, mitä siellä oli sitten, ja tälleen, niin se tieto ei oikein jakautunut siellä niin isosti kuin olisi toivonut. Joten he päätti sitten tehdä Twitterin tilin, ja se löytyy vieläkin nimellä @sandiawisdom, ja se on nimellä sandia.et, ja se tunnus on @sandiawisdom tosiaan. Ja tästä Twitter-kanavasta on tullut kohtuullisen suosittu, ja sinne ne on välillä nämä humanoidit kirjoitellut viestejä ja vastaillut kysymyksiä ja muuta, ja totta kai se on herättänyt ihmisissä myös skeptisyyttä. Mutta se on aika kohtuu suosittu sitten ollut kyllä. Ja tätä tiliä on käyttänyt tosiaan tämä Tilkim, J-Ruuti ja Radar, tai Rahas. No, mielenkiintoisia nämä nimet myös. No, sitten tämä edistyy vuoteen 2016. Vuonna 2016 heille sitten esiteltiin tämmöinen telepaattinen neuvonantaja nimeltään Tini. Ja tämä oli myös yksi näistä pinteistä. Ja hän alkoi sitten auttaa Sue Walkeria ja White Otteria valmistelemaan tämmöistä aloittelijoiden opasta telepatiaan. Koska he hirveästi rupesivat saamaan kysymyksiä ihmisiltä, että hei, miten tämä nyt telepatia toimii ja muuta, niin ne rupesivat valmistelemaan tämmöistä opasta, joka valmistui sitten vuonna 2017, ja sen nimeksi tuli Telepathy 101 Primer, ja se on julkaistu ilmaiseksi netissä. Eli tämä ei ole mikään rahaprojekti, tämä on julkaistu täysin ilmaiseksi. Ja mä muistan, oliko siinä 100 sivua tai jotain, oliko siinä enemmän. No kuitenkin, mutta siinä on niin kuin aika selkeästi neuvottu se asia, ja siinä on tavallaan niin kuin slideina. Se on sellainen helposti luettava e-kirja, mikä sopii ihan kaikille. Ja se löytyy ilmaiseksi netistä. Se löytyy tuolta Sue Walkerin omalta sivustolta officialfirstcontact.com. Ja se on käännetty myös 10 eri kielellä. Käsittääkseni suomea ei siinä joukossa ole, mutta siinä on ainakin 10 sitten yleisintä kieltä. Ehkä sitten voisi kerätä purkan kasaan myös ja kääntää sen suomeksi, jos jotain kiinnostaa. Vuonna 2018 sitten ihmiset alkoi opiskella telepatiaa tällä Telepathy 101 Primerillä. Ja sen jälkeen alkoi ottaa yhteyttä näihin pinteihin. Siinä oli semmoinen protokolla, että suositeltiin, että niin kuin jakaa sen niin kuin 100 osaan, harjoittelee 100 päivää niin kuin opiskelee sitä kirjaa, ja se on niin kuin aika pienissä paloissa, mutta sen voi opiskella paljon nopeamminkin, ja varsinkin jos on kanavointia kokeillut, niin osaa tämän käytännössä jo. Mutta joo, se on hyvä opas kyllä, ja tosiaan useat ihmiset alkoi sitten opiskella sitä, ja sen kautta opiskella telepatiaa ja ottaa yhteyttä näihin pinteihin. Ja silloin sitten se johti siihen, että useat ihmiset alkoi saamaan vierailuja ja kontakteja. Ja he alkoi tunnistaa myös sitten päässään sen oman äänen versus sen telepaattisen äänen, mikä sitten on viesti jostain muualta. Että siinä on tietynlainen sen hienovarainen tunnelataus, missä pystyt erottaa sen, että onko se oma ääni vai onko se tuleeko se ulkopuolelta se ääni. Mutta se on myös neuvottu sen telepatiautyssä myös.
Mutta kun he alkoi saamaan näitä vierailuja kontakteja, niin sitten useat nämä henkilöt sitten alkoi ottaa yhteyttä Suvalkkeriin ja Otteriin, että niin kuin sähköposti kävi kuumana, puhelimeen tuli soittoja, ja joskus heidän ovelle joku tuli ihan toiselta puolelta, että hei, moro, mä oon Ruotsista. Että oli tullut koputtelemaan heidän ovelle sitten. Ja mielenkiintoista juttua kyllä, että kaikki oli halukkaita tietää lisää vähän, niin kuin, että mikä tämä juttu nyt sitten on. Ja he halusivat jakaa tosiaan sitten, kun he oli saanut näitä kontakteja, niin he halusivat sitten myös jakaa niitä omia kontakteja eteenpäin ja kertoa ihmiset, että hei, että tämä homma on todellinen ja näitä pintejä on olemassa. Ja sitten moni näistä kontaktihenkilöistä, mitä nyt oli luotu uusia kontaktihenkilöitä tämän ilmaisen telepatiakirjan kautta, niin he halusivat saada sieltä ihmiset tietämään, että hei, tämä on se homma, mutta he myös ymmärsivät sen, että kaikki ei tule uskoa, ellei heillä ole todisteita, joten he alkoivat myös kerätä todisteita näistä asioista. Ja näistä on paljon todisteita, on valokuvia, on videoita aluksista. Vuoden 2018 loppupuolella heillä alkoi sitten tulvia todistusaineistoa näistä niin kuin kontaktihenkilöiden, näiden uusien tyyppien niin kuin tiedoista ja todisteista, niin he alkoi saamaan niin kuin viestejä. Näissä kuvissa videossa oli lentäviä plasmamaisia palloja. Sitten oli myös tämmöisiä valoja, mitkä näytti niin kuin avaruusalukselta tai muita kohteilta, joista itse asiassa pintit sitten kommentoi myöhemmin, että se on heidän semmoinen tietynlainen tukikohta, missä on niin kuin päässä neljä dronea, mitä he pystyy lähettämään sitten keräämään kasvinäytteitä, ottaa videokuvaa, mitä tahansa informaatiota he haluaa. Ja sitten ne palaa takaisin siihen tukikohtaan, joka sitten lentää emoalukselle. Eli se on, niin kuin, se on tämmöinen mielenkiintoinen systeemi kanssa. Siitä on tosiaan myös olemassa kuvia ja videoita. Nurmikolle on myös tullut jälkiä laskeutumisesta. Lakanoihin on tullut jälkiä muun muassa jonkinlaista hiekkaa, mitä ei ole niin kuin sillä alueella, missä tämä henkilö on asunut. Eli hän on mennyt nukkumaan puhtaille lakanoille ja yhtäkkiä on herännyt, siinä on hiekkaa. Ja se on tämmöistä hiekkaa, kivemurusia, mitä ei ole niin kuin ominaista sille alueelle. Eli se on jostain muualta. Ja sitten pöydän pintoihin on muun muassa tullut jälkeä, pölyyn on tullut jälkeä, missä on vain 4 sormia. Näillä pinteillä on tosiaan 4 sormia, ne on vähän pitempiä, vähän ohuempia ne sormet. Ja tätä tietoa, näitä todistusaineistoja on kerätty tuonne officerfirstcontact.com-sivustolle. No sitten vuoden 2018 lopussa myös useat ihmiset alkoi soittamaan näille ja kertoa, että hekin haluaa nyt saada kontaktin tähän pintilajiin. Ja sitten he tajusivat, että ei heillä ole oikea aikaa nyt vastata erikseen jokaiselle, niin he ajattelivat, että hepä kirjoittaa sitten semmoisen kirjan, missä on vastauksia näihin useimpiin kysymyksiin, mitä sitten nämä on kysynyt, että miten saadaan kontakti, miten kulu toimii, mikä on universaalinen tervehdys ja tälleen. Ja itse asiassa mä oon itse hankinut tämän kirjan myös, se on tämmöinen Inviting ET. Ja tämä on vähän niin kuin tässä neuvotaan C5-protokolla, miten kannattaa toimia, kannattaa olla ystävällinen, pyytää esittäytyä itse aluksi, ketä on, missä on, mikä sijainti on, mitkä on omat niin kuin motiivit kontaktille, mihin haluaa yhteen ja tällaista näin. Yhteyteen ei tarvitse tämmöistä kirjaa, mutta jos on ihan aloittelija tai haluaa jonkinlaista apua, niin mä suosittelen kyllä tätä. Itse en ole tätä kokonaan lukenut, koska mä tajusin, että tässä on tiedän nämä jutut jo itse olen ollut myös kanavoinut ja bongailut ufoja, olen myös C5-protokollailla ja olisi tarkoitus Suomen Galaktisen liikon kanssa nyt tänä vuonna aktivoitua enemmän tässä bongailemaan näitä aluksia ja saada jonkinlaisia kontakteja. Mahdollisesti tuossa helmikuun loppupuolella sitten on nyt suunnitteilla yksi tapahtuma. Jos kiinnostaa se, niin kattokaa suomengalaktinenliitto.net, menkää sinne sivuston loppuun ja liittykää sähköpostilistalle, niin sitten sinne tulee informaatio, kun järjestetään tapahtumia. Ja ainakin tämä tapahtuma nyt tulee olemaan tämmöinen, että me mennään vähän chillaillaan porukassa, syödään hyvin, katsellaan vähän tähtiä ja bongaillaan ufoja aluksia, koitetaan saada kontaktia, meditoidaan, tälleen ollaan siellä sitten yötä siellä paikan päällä, luultavasti Tampereella. Ja tälleen. Jos kiinnostaa, niin liittyykää Suomen Galaktisen liiton sivustolle sähköpostilistalle. Ja ei tarvitse olla jäsen, mutta siinä tulee jonkinlainen maksu sitten tälle paikalle, että voidaan siellä se työpyyä tälleen. Luultavasti 10 euroa.
Mut siitä sitten lisää, siis lisää saatte sitten Suomen Kaakkoisen liiton kautta. Ja myös meillä on Telegramissa myös oma ryhmä. Telegramista löytyy myös Suomen Galaktinen liitto nimellä. Eli Sue Walker sitten kerrotti tämän White Otterin kanssa tämmöisen kirjan, millä on tarkoitus sitten helpottaa sitä kontaktia näihin olentoihin, ettei koko ajan tule sähköposteja ja soittoja, niin sitten on tämmöinen kirjasto olemassa myös. Joo, ja näistä on enemmänkin sitten todisteita myös henkilöillä. Mä kerron muun muassa, voin kertoa yhden henkilön tarinan, mikä oli tämmöinen radiojuontaja. Ja tässä tulee hänen kuva ja sitten tämä radionimi, mitä hän piti tämmöistä podcastia. Ja Sue Walker oli sitten siinä vieraana ja sitä pitää tosiaan kaksi henkilöä tätä podcastia. Ja siinä on tämmöinen henkilö, joka uskoo näihin ja on tutkinut näitä aika paljon. Sitten on tämmöinen henkilö, mikä on täysin skeptikko. Ja sitten tämä skeptikko oli sitten vähän läpällä heittänyt, tai mä en muista kumpi näistä juontajista oli heittänyt, että no ilmestykää sitten heillekin, jos tämä homma on tällainen, tulkaa vierailulle. Ja tämä haastissa piti olla sinne noin 2 tuntia, mutta se olikin mennyt 3,5 tuntia, että Sue Walker oli paljon kertonut asioista ja oli ollut todella mielenkiintoiset keskustelut. No sitten yhtäkkiä viikon päästä Sue Walker saa soiton. Itse asiassa ei saakka. Sitten yhtäkkiä viikon päästä niin Sue Walker saa tekstiviestin kello on 11 illalla siellä Sandia on siellä Uudessa Meksikossa ja sitten tämä soittaja on tosiaan Britanniasta käsittääkseni tai Australiasta. No kuitenkin aikaero vähän on, että toisessa paikassa on aamu, mutta toisessa on ilta ja Sue Walker katsoo mitä siinä viestissä lukee, niin siinä viestissä lukee, että tämä skeptikko juontajan tyttöystävä on saanut vierailun, ja se tyttöystävä on myös skeptikko. Ja hän sitten kertoo siinä viestissä, tämä juontaja on tosiaan sitten mennyt tämän toisen juontajan luo, kun he on mennyt editoimaan sitä pätkää, että tämä on nyt tämän 3,5 tuntia, pitäisi saada sellainen 2 tuntia, vaan sitten editoituu. Hän on mennyt siinä, niin siellä sitten tämä skeptikko riitelee vaimonsa kanssa siellä, tai tyttöystävänsä kanssa, ja hän sitten menee, että okei, onko tämä nyt oikea aika editoida, että haluttaako tämä hoitaa jutun loppuun, vai tuleeko hän myöhemmin, vai mikä tämä juttu, niin sitten hän sanoo, että ei, kun hän sai vierailun, että hän oli herännyt yöllä, ja se hänen sängyn vieressä seisoi just semmoinen lyhyt, isopäinen olento. Ja okei, ja sitten hän halusi tietää, että oliko tämä sitten pinti, että mikä tämä keissi nyt oli, kun he oli pyytäneet just yhteyttä, että sitten tämä uskovampi tyyppi sitten sanoi, että okei, no hän selvittää asian, hän lähettää Sue Walkerille viestin ja kysyy, että he sai kontakti siellä Australian päässä, että ketä he ei mahdollisesti ole ottanut yhteyttä ja miltä hän mahdollisesti sitten näyttää. Ja nimittäin tämä oli sitten ilmeisesti raapassut sitä pukua, mikä sillä tyypillä oli, ja sitten oli jäänyt kynen alle semmoisia sitä materiaalia sitä puvusta, ja hän oli näyttänyt sitä materiaalia sitten myös heille kaikille. Ja hän sitten, tai ei ole vielä ollut kertonut, miltä se asu näyttää, mutta tässä vaiheessa tämä lähetti viestiä sinne ja pyysi informaatiota, että okei, että voiko sä nyt suu kertoa sitten, että Australiassa on tullut nyt vierailu, että mitkä tyypit mahdollisesti käy siellä, tai mikä tyyppi on mahdollisesti käynyt siellä, miltä hän mahdollisesti näyttää, millainen vaatetus hänellä on niin edespäin. Ja nämä pintit vastasivat, että ei ole tätä Sandian porukkaa, että se ei kuulu heidän niin kuin alueeseen, ja että siellä on sitten vedenalainen peissi, mikä on Australian, ja sitten siinä oli joku toinen maa siinä niin niiden välissä, vedenalaisessa peississä. Että sieltä yleensä tulee sellaista porukkaa, millä on sellainen puku, mikä muistuttaa vähän mustalta sukellusasulta, vähän samantyylistä materiaalia, mutta ei ole ihan sama. Mutta se on kuitenkin musta, ja sitten siinä on yleensä sellainen musta, vähän piilossa oleva vetoketjun tyylinen. Se saattaa myös olla hiukan vaalea. Siinä saattaa olla hiukan vaaleita sävyä, mutta se puku on yleensä musta ihonmyötäinen, mikä muistuttaa ehkä vähän sukellusasua. Ja hän sitten sai sen viestin ja näytti sen sitten niille molemmille
eli tälle skeptikkotyypille ja sen vaimolle ja, tai tyttöystävälle. Ja he sitten, se tyttöystävä sanoi, että just juuri tuolta sen, että juuri tollan se puku oli. Eli siinä oli tuli varmistus sitten, että kyllä, mä käyn vierailulla myös sitten. Tämä on sitä kontaktia, disclosurea, julkistusta, ekaa kontaktia ihmisiin. Että se alkaa yleensä tälleen, ja sehän on ollut kauan käynnissä niin kuin maailman historiaan. Suomessakin on satoja eri kontaktihenkilöitä, ja kuuluu myös itse heihin. Ja tässä vaiheessa nyt voin tulla ehkä tästä omasta kanavointikaapistani ulos, eli olen ollut yhteydessä useampiin avaruustyyppeihin, kanavoinut heitä, ja olen kertonut omilla videoilla, mutta tässä mitä UFO-jaksoilla en, niin mä ajattelin, että mä nyt tässäkin sitten kerron, että tulen tässä niin sanotusti UFO-kaapista ulos. Olen ollut myös näihin kontakteissa ainakin 3 kertaa, ja olen niistä tehnyt sitten raportteja omalle kanavalle, omille videoille. Tuolla videon tiedoissa on mun YouTube-kanava, missä sitten on myös näistä. Siellä on 3 videoa liittyen pintilajiin. Ja sitten myös mun TokenTubessa on niistä, jos se lähtee tuon YouTube-kanava, niin löytyy sitten TokenTubesta myös. Ja tosiaan se kontakti on ollut aika positiivinen, ja on saanut aika mielenkiintoista informaatiota, ja se on ehkä ollut helpoin kontakti, mikä on, niin kuin, jos verrataan muihin kontakteihin, mitä mulla on ollut niin kuin näiden perustsetojen kanssa, tai sitten pleiadilaisten kanssa, niin näillä on jotenkin se taajuus on aika hyvin päällä, ja näillä on todella hyvä huumorintaju, ja siinä on jotenkin ne tunteet todella semmoisia positiivisia ja mukavia, mä tykkään olla näihin kontaktissa. Mutta joo, tosiaan näitä todistetaan sitten tuolla useampia. Tässä oli tämä yksi keissi, mistä mä kerroin tosiaan. Ja sitten on ihan näitä, että on ollut jälkeä ja muita sitten jäänyt. Ja itse asiassa tuli mieleen, että mulla taisi tuossa, taisin ottaa sitä kuvan tai videokin jonnekin pistää johonkin Telegramin muistaakseni, kun oli myös täällä mun kämpässä jälkeä, mutta en puhu nyt siitä sen enempää, koska mä en halua, että mä vaikutan sen enempää höyrältä, mitä mä nyt jo oon. Mutta siis todistusaineistoa on olemassa, ja olen itse törmännyt myös siihen. Ja sitten myös välillä voi tulkita jotain asiaa todistusaineistoa, mikä ei ole todistusaineistoa, että pitää myös sekin pitää myös ymmärtää. Kaikki ei aina ole siltä, mitä näyttää. Ja olen itsekin muun muassa kuvannut juttuja, mitkä on sitten myöhemmin osoittautunut, että hei, että se onkin muuta. Mutta joo. Joo, kuten mä tuossa alussa vähän kerron, että siitä, että sinua on myös sit fyysisesti nähnyt näitä tyyppejä, joka varmistaa, että hän ei vaan niin päässään kuule näitä muutenkin, koska muut on vahvistanut ja muut on saanut todisteita, niin tämä on aika niin verifioitavissa oleva keissi, ja todistusaineistoa kerätään koko ajan lisää myös varmaan sinne Official First Contact-sivustolle. Ja totta kai sitten, kun vaatimusta on, niin kirjoja sitten kirjoitetaan myös, ja porukkaa sitten, jolla jotkut skeptikot sanoivat, että totta kai nyt oli rahastuskeissi. No se eka kirja muun muassa oli ilmainen, ja tälleen näitä kirja on hyvä tapa jakaa informaatiota sitten myös ihmisille, ja se, että monesti sitten kun ihmiset rupeaa saamaan informaatiota, niin sitten saattaa ruutua heidän työn sitten myös. Et monet UFO-tutkijat, jotka esimerkiksi tutkii näitä asioita, kirjoittaa niistä kirjoja, sitten rupeaa saamaan omia kontakteja, ja koska he tutkivat tätä kenttää ja haluaa jakaa sitä tietoa, niin se on ihan luonnollinen asia sitten, että he jakaa myös sit siitä tietoa heistä omista kokemuksistaan. Et se on vähän sama, että ihan niin kuin eihän autokauppias esimerkiksi hoida sun hampaita, vaan autokauppias kertoo sulle autoista, hammashoitaja kertaa hampaista. UFO-tutkija kirjoittaa UFO-kirjoja, se on se juttu. Että niin kuin, näin se menee, ylillä lautaan terveistä vaan siitä. Mutta tosiaan näitä fyysisiä kontakteja Sue Walker on saanut myös sitten vuonna 2017. Sue törmäsi kirjaimellisesti Sarahiin. Ja se on ilmeisesti lempinimi, mä en tiedä sitten mikä hänen oikea nimi, kun nämä on jotkut vaikeasti kutsuttavia nimiä, niin he kutsuivat tätä nyt Sarahiksi. Mutta hän oli tosiaan kävelyllä ilmeisesti menossa vessaan tyyliin 2 aikaa yöllä, ja sitten vaan käytävällä törmäsi Sarahiin, ja tässä vaiheessa, tai anteeksi Sarah, en huomannut, että olet siinä, ja meni sinne vessaan, ja eikä miettinyt sitä asiaa sen enempää. Se oli vähän jännä tämmöinen keissi, näistä oli tullut aika luontaisia heille jo, tietyllä valkuilla kuitenkin pitemmän aikaa ollut yhteydessä näihin useiden vuosien ajan. No sitten vuonna 2018 tämä Otter oli hakemassa kahvia, ja hän näki sitten, että Tilkum seisoo siellä niin kuin huoneen kulmassa, ja onpas mielenkiintoista, ja
Otter sanoi, että hei vaan sinne, ja kävi hakee kahvia, meni sitten sinne sohvalle takaisin, ja tässä vaiheessa tilkimä oli sitten kadonnut, ja tämä Otter pudisteli päätään, ja meni istua sitten kahvin kanssa siihen sohvaan, että okei, no onpas mielenkiintoista settiä. No, vuonna 2019 sitten Sue Walker oli hakemassa autotallista sitten juotavaa. Eli heillä oli autotallissa oli tämmöinen jääkaappi ja siellä oli juotavaa. Kuten monesti on ulkomailla tapana, Suomessa en ole hirveästi nähnyt tätä meininkiä, mutta monesti olette nähneet amerikkalaisilta leffoissa, niin on tapana se, että autotallissa on jääkaappi. Ehkä se on myös säästää sähköä, kun autotalli on muutenkin vähän viilempi, niin tavallaan se on aika järkevä toimenpide myös. No, hän oli menossa hakea sinne juotavaa, ja siellä luontaisesti on myös auto, niin hän samalla vilkasi sinne autoon, niin huomasi, että hei, että siellä sisällä istuu kaksi tyyppiä, ja hän oli mennyt tosiaan sieltä edestä ilmeisesti sisällä, ja näkee, tai se auto oli niin kuin nokkahäntä kohti, ja hän näkee, kun sieltä pienet päät niin kuin näkyy, mutta silmät ei, koska ne on vähän lyhempiä, niin näkyy ne pään ottat siinä, ja sitten näkyy kädet siinä ratilla, ja ratilla näkyy neljä semmoista ohuutta pitkää sormea, mitkä on kietunut siihen ympärille tälleen. Ja ne niin kuin leikki, että ne ajaa sillä autolla. Että se oli tämä keissi. Tai aika mielenkiintoinen. Toinen oli tässä ohjaajan penkillä, toinen oli siellä vieressä kakkospaikalla ja tälleen. Ja tässä vaiheessa, kun Sue näki tämän, niin vähän niin kuin hassusti niin kuin oli vähän huvittunut sitä tilanteesta ja sanoi, että nyt jäitte kiinni. Ja sitten vähän päästä nämä olennot katosi sitten. Vähän niin kuin pikkulapset, jotka olisivat tehneet jotain tuhmaa, että okei, anteeksi, se lähti menemään, tiedäksi. En tiedä, kuulisiko sinne, mutta... Joo, sitten Sue otti nämä juomat jääkaapista ja lähti kävelemään sisälle ja sanoi, että no, tervetuloa sitten peremmälle, jos haluatte tulla vieraksi, niin voitte tulla auttaa häntä voittamaan Otterin dominopelissä. Ja en tiedä, tarina ei kerro, että tuliko ne auttaa vai ei, mutta ilmeisesti ei, koska Sue ei ainakaan tästä kertonut, että ne olisi tullut. Joo, ja sitten näitä on paljon muutakin näitä keissejä, ja Sue on kertonut myös siitä, että miten he on kertonut, että se on yleistä näillä avaruuslajeilla, ei pelkästään heillä, vaan muillakin, että kun he sitten matkustaa täällä maapallon ilmakehässä ja suorittaa eri tehtäviä, kerää informaatiota, kerää kasvilajeja ja siemeniä, mitä tahansa, kuvaa, seuraa ihmisten toimintaa ja muuta, että mitä kaupungeissa tapahtuu muun muassa, on kiinnostuneita ihmisten elämästä. Niin heidän alukset on näissä naamioituneena noiksi avaruusaluksiksi, kun avaruusalukset on naamioituneena pilviksi, eli ne muodostaa semmoisen pilvikehän ympärille, ja sitä voidaan säätää eri tavoilla, eli ilmeisesti vesihöyryä ja muuta, mitä he pystyvät kondensoimaan tietyllä tavalla, niin sitten muodostaa pilviä. Ja sitten tämä Tilkin on kertonut heille, että sitten jos on yleinen protokolla, että jos haluaa ottaa yhteyttä näihin, epäillä, että joku näistä pilvistä olisi sitten avaruusalus, niin se yleinen protokolla sanoo, että moi pilvi, olen oma nimesi ja olen täällä ja voisitteko vilkuttaa valoja. Eli tyylinä, että moi sinne pilveen, tässä on Vesa Äijälä, mä oon täällä nyt Uudenmaan kadulla, näen teidän meiningit, näen, että tämä on mahdollisesti alus, niin voisitteko vilkuttaa valoja, eli blink blink. Niin he sitten vastaa välillä, että ne vilkuttaa valoja. Ja näistä on useita kuvia, missä nähdään, että on niinku tämmöisiä ihmeellisesti hohtavia pilviä, vaikka aurinko on ihan eri suunnassa. Näistä on tosiaan useita kuvia. Ja muun muassa Japanissa nähtiin tämmöisiä myös sen meidän massameditaation jälkeen. Että se massameditaatio aloitti tietynlaiset kontaktit ja tietynlaisia juttuja, on edistynyt todella paljon, mutta tosiaan mä teen sitä uuden videon, mulla ei varmaan riitä aika tähän videoon. Mutta tosiaan tälleen mielenkiintoista. Ja sitten vuonna 2017, näitä on useampia kertoa, muun muassa vuonna 2017 Sue Walker oli huomannut, että se on tämmöinen pilvi, mutta se aluksen reuna vähän näkyi siitä läpi, että se ei ollut ihan täysin. Ja sitten hän lähetti sinne telepaattisen viesti sitten taas, että moi, tässä on Sue Walker, että teidän aluksen reuna näkyy, olen täällä alhaalla ja näen teidän aluksen reunan, että voisitteko vähän laajentaa sitä juttua. Ja tässä vaiheessa sitten se pilvi vähän kasvoi ja sitten se vilkutti taas valoja niin kuin vähän kiitokseksi.
Ja sitten tämän lisäksi on myös sit lainaillut vähän niin kuin esineitä sieltä muun muassa Suvalkerin taidestudiolta, ilmeisesti jotain pensseleitä ja muita. Et siellä on aina tietyssä paikassa ne, mihin suun ne laittaa, mutta silti ne on kadonnut ja sitten ne on ilmestynyt niin kuin eri paikkoja. Myös hänen korvakorua on lainattu, se on ilmestynyt jonkun vuoden päästä yhtäkkiä sitten keskellä hänen niin kuin, sänkyään ja tälleen. Ja välillä on ilmestynyt kadonnut eri paikasta ja ilmestynyt eri paikkaan. Niitä on lainattu vaikka taidestudiolta. Ja sitten kun Suvalker on ollut sitten on lähtenyt pois sieltä, mennyt Iovaan, eli pois sieltä Uudesta Meksikosta, niin sitten sinne Iovaan on ilmestynyt niitä esineitä, niitä niin kuin taidejuttuja, mitä hän käyttää vaan siellä New Mexicossa. Eli tämäkin on niin selviä merkkiä siitä, että hän ei ole itse voinut kadottaa niitä jotenkin jännästi, vaan ne on niin kuin, ilmestynyt uuteen paikkaan. Ja tämän lisäksi myös sitten sinne Ranchille, missä he asuu siellä White Otterin luona, niin he on kutsunut sitten vieraita sinne, ja siellä on ollut muita näitä sitten uusmeksikolaisia ja muita, tämmöisiä vähän henkisempiä ja ufotyyppejä ja muita. Ja he on sitten jutellut keskenään siitä, että miten nämä sitten välillä niin kuin muodostuu pilviksi ja muuta. Ja sitten yhtäkkiä on katsonut ylöspäin, niin on sellainen Donitsin muotoinen pilvi, mikä on todella outo, ootteko koskaan nähnyt Donitsin muotoista pilveä, mikä mahdollisuus. Että juuri kun he puhuvat tästä asiasta, niin on Donitsin muotoinen pilvi. No sitten tulee pieni tuuli ja se niin kuin pilvi jakaantuu ja se lähtee pois. Niin kuin tuuli vie sen pois. No menee joku 30 sekuntia, niin siihen kondensoituu yhtäkkiä taas sen Donitsin muotoinen pilvi. Eli näyttää, että hei, tämä ei ole mikään luonnollinen muodostelma. Että teitä nyt kiinnostaa nämä jutut, niin tehdään tähän uusi. Eli mielenkiintoinen, että varmaan joku 1:1 miljardin mahdollisuus nähdä Donitsin muotoinen pilvi. Ja sitten se tulee vielä 2 kertaa minuutin sisällä, niin se ei ole käytännössä mahdollista ollenkaan. Varsinkin vielä puhutaan niin kuin näistä pilvistä ja muuta. Niin tämmöinen. Tämä oli pintilajista. Ja nämä on todella mielenkiintoista. Jos haluaa olla näihin yhteydessä, niin voi on mahdollista hankkia tätä kirjaa. Ja ihan peruskanavointineuvoilla pystyy myös, että meritoi rauhoittuu. Ottaa positiivisen mielen ja pitää ymmärtää, että aivot toimii vähän niin kuin radiona. Eli samalla tavalla kuin radio, niin sehän niin kuin se ei tuota musiikkia, vaan sen aluksi on musiikki tehty johonkin, on soitettu se ja se on nauhoitettu. Sitten se lähetetään sieltä asemalta, asema lähettää sen taajuuden sinne radioon, se on taajuus, mikä kulkee, ja sitten se toistaa sen musiikkina. Samalla tavalla sun aivot vastaanottaa telepaattisesti taajuuksia, hengiltä, avaruusolennolta, mistä tahansa. Kaikki ei välttämättä ole sun omia ajatuksia. Jotkut saattaa olla sun kaveriajatuksia, ympäristöajatuksia ja muuta. Siinä on oma tapansa tyhjentää myös mieltä, koska on hyvin hektistä. Tunnetilaa pystyy vastaanottamaan ja niin edespäin. Mutta silloin kun meditoi muuta, niin vastaanottaa niitä ajatuksia, tiedostaa sen, että vastaanottaa, pyytää kontaktin, tekee tietynlaisen suojauksen, luo positiivisen olotilan, esittäytyy, ketä on, mihin haluaa olla kontaktissa, mikä on motiivi ja niin edespäin. Ja sitten toimii vastaanottajana. Eli pystyy vastaanottamaan ja myös lähettämään informaatioon. Eli vähän samalla tavalla kuin ehkä tietokone. Tietokone vastaanottaa ja lähettää informaatioon. Ja se tulee tuolta piuhoja pitkin tai ilmateitse, informaatio, energiaa. Ajatukset on myös informaatio ja energiaa. Niin tällä tavalla se toimii. Jokaisella on mahdollisuus olla näihin pintilaihin yhteydessä. Jos kiinnostaa nämä, miten mun yhteydet on näihin mennyt, niin menkää tsiikaa se mun YouTube-kanava, tilatkaa se ja käykää katsomassa. Siellä on 3. Itse asiassa viime yönä sain nyt 4. kontaktin näihin, mutta se oli aika lyhyttä tämmöistä keskustelua. Lähinnä kerroin, että olen tekemässä heistä nyt ohjelmaa. Ja täällä ne oli aika silleen innoissaan siitä. Todella positiivinen. Se monesti tulee, se nytkin tulee, se on niin kuin monesti se tulee vaan sen positiivinen fiiliksenä. Se on vähän, sä tiedät, että sä oot vaikka jossain tietyssä tilassa, missä on vähän negatiivinen fiilis. Sitten sinne tulee joku positiivinen tyyppi. Sanotaan vaikka 7-vuotias lapsi, että äiti, mikä toi on, hehehe. Mistä mä sanon, hei, voiko se antaa mun karkki? Tiedätkö, silleen, niin kuin se luo sitä positiivista fiilistä. Näistä tulee samanlainen fiilis, tiedätkö, että niin kuin se positiivinen fiilis tarttuu. Ja mulle muun muassa on näytetty se todella mielenkiintoisia juttuja.
Muun muassa siis, kun olin ottanut herätessä kanavointi yhteen näihin päällä, että okei, mikäs toi uni oli, kun olin, unien kautta myös pystyy saamaan kontakteja. Ja olin sitten herännyt ja sulin silmät ja ajattelin, että okei, no niin, mitä te näytitte mulle unessa, että vielä jää vähän kesken toi juttu, niin sitten mun tulee sinne visio silmiin ja en kerro mikä se oli, mutta se on siinä mun pintivideo kolmosella, löytyy YouTubesta mun kanavalta. Jos nämä aiheet kiinnostaa enemmän, niin suosittelen liittymään Suomen Galaktiseen Liittoon. Mä näytän vielä tästä teille jäsenkortin. Meillä on kahdenlaista jäsenyyttä. On perusjäsenyys, mikä on, se on aina vuoden voimassa. Tässä on kunniajäsenyyskortti. Eli meillä on kunniajäsenyys ja meillä on perusjäsenyys. Näissä on vähän eri juttuja. Näihin kunniajäsenyyteen kuuluu muun muassa kanavointijuttuja ja muuta. Mutta molempiin perusjäsenyyteen ja kunniajäsenyyteen kuuluu jäsenlehdet, missä on sitten tietoa muun muassa retikuliolennoista. Ja Suomen Galaktisen Liiton tarkoitus on tosiaan sitten, meidän tarkoitus on yhdistäytyä, kerätä tietoa näistä, jakaa tietoa näistä, että ei mitään tehdä, ei valoilmiö tuolla, onkohan nämä nyt todellisia vai ei? Ei. Keskustelu ei ole enää sillä tasolla, onko nämä todellisia vai ei, vaan keskustelu on sillä tasolla, että ketä nämä on, mistä nämä tulee, mikä näiden tarkoitus on. Kulttuuri, avaruus, kulttuuri on se meininki. Ja se on se, mitä me Suomen Galaktisen Liiton tarkoitus on niin kuin tiedottaa näistä. Jos te haluatte tukea tätä meininkiä, niin liittykää jäseneksi. Perusjäsenys on 22,22 €. Kunnanjäsenys on 44,44 €. Et ihan miten te haluatte. Mutta siellä on myös sitten Suomen Galaktisen Liiton sivuilla on ilmaiseksi myös artikkeleita ja osa videoista on myös ilmaiseksi. Mutta Mediahuone 2 ja 3 on vain jäsenille. Siellä on tälleen. Käykää liittymässä sinne postituslistalle, jos haluatte siihen UFO-pongas-iltaan ja tälleen. Siihen sitten varmaan tietty määrä vaan porukkaa mahtuu sinne. Ei tässä muuta. Tespa kuittaa. Tämä oli tämmöinen nytten erikoisjakso pintilajista. Juuri, elikkäs moi. Semmoinen video oli tällä kertaa. Mukava, että katsoitte. Ja tähän screeniin vielä muutamia sanoja pintien kielellä, mitä sulle on opetettu. Näytyy officialfirstcontact.com-sivustolta myös. Ja kiitos tosiaan, että katsoitte taas uuden Mitä UFO-jakson, ja muutama vielä, sitten loppuu kakkoskausi. Katsotaan, tuleeko kolmas kautta, jos tulee ja koska tulee ja niin edespäin, en tiedä. Mutta muutama jakso tulee vielä tätä kautta, eli 8 jaksoa per kausi aina. Ja jos tykkäätte näistä, tykätkää ja jakakaa video eteenpäin, koska meillä on täällä todella hieno UFO-armeija nyt paikalla. Teillä on mahdollisuus vaikuttaa näihin, että näitä videoita katsotaan enemmän, koska nämä on vähän tämmöistä salaista tietoa, mä tiedän, okei, joo. Mutta pistäkää jakoon, koska saadaan tätä vähän uudelle yleisölle myös, se olisi niinku tärkeää. Ja varsinkin tämä video on ehkä hauska vähän silleen herätellä myös vähän skeptikoita, koska tässä puhutaan nyt vähän todistusaineistosta ja myös muistakin kuin lentävistä valoista, niin saattaa herättää muutamia ihmisiä myös hauskasti ja positiivisesti, ja voihan tämän ottaa ihan skifinäkin, jos haluaa. Joten suosittelen jakamaan ryhmissä ja seinällä Facebookissa joka puolella, koska koitetaan saada tähän nyt ainakin 10 000 hei täyteen. Nämä on ollut jotain, mitä nämä on ollut, 8 000 jotain. Eka kausi oli parempi, okei, se oli ykköskanavalla. Mutta nämä on niin kuin, meillä on mahdollisuus saada joku 15 000. Hei, 15 000, pistetään 15 000 täyteen tähän. Kiitos, että katsoitte. Ja jokainen pystyy vaikuttaa tilausmääriin ja tykätkää ja edespäin. Ja tukekaa Levelin toimintaa muillakin tavoilla. Kiitos. Mitä UFOa? Ai, taisi olla väärä suunta.